on Vääränniemen Pauli, kotoisin Muhokselta ja ennen Inveran perustamista asuin vielä Keski-Suomessa Jyväskylässä ja siellä ehdin 3 vuotta asua, kunnes tuli se soitto veljiltä, että hei, tämmönen idea, että lähdetkö mukaan. Ja Keski-Suomessa olin tehnyt omalla yrityksellä rakennus- ja remonttialan hommia ja siinä vaiheessa oli vähän niin kuin kattelussa hommatkin siellä, että mille ala ja mitä rupean tekemään, niin se oli todella niin kuin helppo päätös. Välillä työpäivän lomassa, niin joinakin aamuna aina mä käyn nämä lapsetkin tässä samalla sitten viemässä hoitoon, että mun työpäivä alkaa yleensä 7 aikaa ja nyt kun tässä kodin lähellä on työmaata, niin pyörähän sitten tässä välissä kotonaan nopeasti ja miten epäillä. Hyvin menee, mutta menkki. Lyhyt kuvaus minun työpäivästä on sellainen, että minulla on tietenkin lukujärjestys, niin kuin ala-asteilaisillakin pitää olla lukujärjestys ja yritän sen mukaan niin toimia. Ja tietyt työpäivät olen niin työmaa-arjessa kiinni ja tietyt työpäivät on niin toimistoarjessa kiinni. Kyllä tässä niin parasta yrittäjyydessä on saan tehdä huippuporukassa, seurassa töitä ja tehdä työtä, jolla on merkitystä. Ei mulla niinku kaduta eikä harmita lähteä töihin. Että jotenkin me ollaan saatu vaan tää veljesten kanssa tämä yritys niin hyvän kulmaa, että on mahtavaa toimia yrittäjänä